Hyvää päivää. Kello on 12:30 tänään ja tänään on 7. elokuuta. Ja tänään tapahtuu mielenkiintoisia asioita. Ehkä jos kaikki menisi niin kuin sillai suunnitelmien mukaisesti. Some toolboxes are packed with power, have wheels, and carry 1¼ tons. Toyota Hiace. Building the toughest tools of the trade is our trade. Onneksi toi kaveri laittoi viestiä, että ne on menossa Motonettiin. Sitten mä vaan kysyin, tai niinku soitin ja kysyin että ensimmäiten, että kummalla voi siirtää niinku rahaa. Että kun mulla olisi vielä marketplace, se pitäisi kieltää multa. Niin marketplace pitäisi kokonaan kieltää multa, koska mä löysin helmen. No ei mitään. Meni äkkiä Motonetin sivuille. Sitten mä olin vaan, että tosta. Osta. That's it. Sitten mulla tuli äkkiä viesti, että noudettavissa. Mä olin sillä, että jes. Mutta mitä mä nyt olen ostanut kautta tilannut kautta mitkä tuotteet on noudettavissa. Koittakaa ihmiset kattoo, ettei toi kameratolppa välähdä. Mä sanon Motonettiin kyllä, että menee niin vittu poikottiin, siis jumalauta. Siis ai vittu. Mä tilasin nopea osat ja niin kuin mä tuossa mainittinkin, että kaveri on menossa käymään Motonetissa, että se onnistuu sillä tulomatkalla niin kuin nää tavaroiden tuonti. Niin kuin mun työ, että mun ei tarvis lähteä niin kuin Motonettiin käymään. Ajan niin kuin 20-30 kilsaa. En nyt tiedä paljon tästä on mun tykköä matkaa, mut kumminkin. No, sitten kun mä kirjoitin nopea valtakirja, laitoin kaikki niinku tilausvahvistukset, sun muut liipalaapat ja niin sen takia ei onnistunut valtakirjalla, koska siinä ei ollut kaverin allekirjoitusta. Niin nytten minun pitää ihan itse lähteä Motonettiin noutamaan niitä. Siis ai jumalauta. Siis mihin vittuu tää Motonetti? Puhelikin meinas tippuu. Niin joo, kyllä tää Motonetin toiminta on taas semmoista, että voi vittu moro. Mä ajattelin, että mitään, että mä palautan yhden pakoputki ja klemmarit ja nippelinappelit sun muut vastaavat ja otan siitä rahan pois ja no kun se on kortilla maksettu, pankkikortilla, niin enhän mä nyt ymmärtänyt sitä, että mulla tarvii olla sen ostajan, ei kun maksajan, toi pankkikortti matkassa mukana. Niin no ei mitään, mä otin lahjakortti. Sitten saa Anopille kelvat sitten lahjakortti. En mä tiedä, mutta toi vitu varis Jaris kuski, niin ai jumalauta. Kyllä niin vittumainen oli taas sekin, että ensimmäinen kaveri jurnuttaa tossa vittu 30, vittu 450 alueella ja ai vittu mua menee niinku viimeinenkin aivosolu täällä vitu Porissa tähän aikaan liikkuessa. Ja sitten kun nämä ihmiset eivät osaa ajaa täällä, mä taas sano, mikä vittu teit porilaiset oikeesti vaivaa. Muksu kummisetä tulee takana. Rajoitus.
Sillai missä kunnossa täät ja on kauhean vessahätä ja maakuntamatkailut avartaa. Ja... Joo, me käytiin eilen kattoo Vehmaalla yhtä Mondeoa. Ja ilmoituksessa luki, että käy 2/3 pytyllä. Ja me otin vähän asiasta selvää ja kävin hakemassa Puolan ja tulpat siihen valmiiksi. Ja no se oli Vehmaalla jossain aivan keskellä, ei niinku mitään. Se oli Vehmaan keskustasta vielä semmonen, sanotaan, että niinku keskustasta. Niin. Ja siitä oli varmaan joku 5 kilsaa vielä. Ja no mentiin paikan päälle ja siis Mondeohan oli koriltaan älyttömän hyvä. Takaluukus oli jotain niinku luukus tosi pieniä ruostekohtia. Huoltokirja oli älyttömän hyvä. Mutta kun mä katsoin kaikki helmat ja kiersi auto ympäri ja sun muuta vastaavaa ja no heitettiin auto käyntiin ja mä tuumasin jo siinä kohtaa, että nada. Ei. Ja no sit ei siinä ollut hintapyynti paljon. Meinasin, että mä koitan tingat 100 alemmas, mutta kun siinä luki, että ajokuntoinen, mitä se ei todellakaan ollut. Ja ei ollut mitkään niinku öljyt kautta nesteet, ei ollut sekasi. Mutta kun se Mondeon laitto käyntiin, niin ensimmäinen mä aloin vaan miettiä, että jaha, tähän tulee niinku koneremontti. Että siellä on joko venttiilit tai nostajat tai jotain konehuoneesta pilalla. Että se lähti sillain niinku huonosti käyntiin. Ja sit se kone heilui sillain ja ihan niinku siellä ei olisi ollut mitään moottorikannakkeita, kiinnikkeitä paikallaan. Ja sit mä vaan mietin, että joo, että me ei todellakaan lähdetä hinaamaan tätä niinku 100 kilsaa. Että sit mä vaan tuumasin sillä äijälle, se on vaan parempi, että tää Mondeo nyt valitettavasti jää, että ei oo vaan aikaa mihinkään koneremonttiin. Että muuten mä en tiedä missä sillä Mondeolla oltiin oikein ajettu, koska etuakselisto oli aivan niinku, se oli jossain peltotiellä oikein rällätty. Ja ei siellä vissiin oikein ollut öljyykään koneessa ja että no sit me mentiin siitä käymään Laitila Shellillä ja sit mä tilasin sieltä muksulle lasten aterian ja sit mä otin itselleni ja vanhalla naapurilla mä otin ton tuplajuusto aterian ja mitäs muuta. No sit kun mä pääsin autoon niitten ruokien kanssa, avasin pussin ja mietin, että eihän täällä ole edes juomia mukana. Mutta en mä sit jaksanut enää lähteä sisälle niinku kysymään, että miksei mulla ole juomia, vai olisiko ne pitänyt ottaa erikseen, vai niinku mitä. Ja sitten se sanokaas nyt,
nämä ateriat, hampparit ja ranut. Ja sitten ne ketsupit oli semmosia tommosia pieniä purkkeja. Niin ne oli ensinnäkin ihan törkeen suolasia. Ja aivan turha paskareissu, mutta tulipahan nyt tehtyä. Että kun mäkin ajattelin, että no ei se oo kuin Laitilas vaan, että toi äkkiäkö sen tosta ajaa kotiin. Et helppoa ja kivaa ja sillai perjantai niinku kunniaksi ajetaan se ja no ei mitään ja no onneksi Mondeo jäi sinne. Et toi oli siinä ollut kumminkin niin paljon tekemistä, että no vanha naapuri kävi tänään palauttamassa motonettiin Puolan ja tulpat ja ehkä vaan parempi. No, vara-auton metsästys jatkukoon ja että joku halpa kiva projekti olisi ihan nice. Hei, kiitos kun katsoit tän video. Muista heittää peukkuja ja kommenttia ja muistilaat kanava. Niin mä yritän olla hiukan aktiivisempi nyt täällä YouTuben puolella. Että että sais jotain mahdollista kontenttia teillekin.